Terveiset täältä EU-Afrikka-huippukokouksesta Norsunluun rannikolta. Mun nimi on Tuomas Tikkanen, mutta valittu tänne Suomen delegaation nuorisodelegaatiksi. Suomi on muuten ainoa maa, joka on tuonut tänne tällaisen nuorisodelegaatin. Tämän huippukokouksen teemahan on siis investoiminen nuoriin kestävän tulevaisuuden vuoksi. Afrikkahan on maanosa, jossa nuoria on jo nyt älyttömästi lähes 70% maanosan populaatiosta. Määrä vain kasvaa. Väkiluvun ennustanut tuplaantuvan nykyisestä 1,2 miljardista 2,5 miljardiin 2050 mennessä. Ja tästä populasta miljardi voi olla nuoria. Ja tämä asettaa valtavia haasteita yhteiskunnan, toisaalta myös valtavia mahdollisuuksia erityisesti bisneksen saralla. Nuorisotyöttömyys on todella iso ongelma. Uhkaa tilanne, että ei ole tulevaisuuden mahdollisuuksia, ei ole töitä, ei koulutusta, ei osallisuutta yhteiskunnassa, niin sitten usein lähdetäänkin sen jälkeen mahdollisesti ääriliikkeiden pariin, ekstremismiliikkeiden pariin, radikalisoidutaan tai lähdetään kohti Eurooppaa. Nuorten tarvitsemat työpaikat, koulutus. Esimerkiksi nuorilla olisi mahdollisuus osallistua yhteiskunnalliseen päätöksentekoon ja politiikkaan. Tyttöjen oikeudet, miten heitä pitäisi tukea koulun käyntiin, millä tavalla pystytään sitten pitämään lapsiluvut järkevissä koissa, ainakin näin eurooppalaisittain katsottuna. Mutta näihin tunnelmiin täältä ja näkemiin.